Nyt olis sitten patteryläk kakkonen. Eli mustaa patteria. Josi vaaletta maistelemaan. Ensin pitäis saada jotenkin auki. Noin. Jotenkin niinku tuttu maku, mutta ei oo ihan perusteellinen patteri tai mikään muukaan niinku pärinä tai pärinäero juoma tai mikä nyt haluaakin jokainen hitti kutsua. Tää on kyllä ehdottomasti niinku tää maku on jotenkin niinku sillai tuttu, mutta en osaa oikein tällä hetkellä hän on, mikä tää eniten niinku muistuttais tai hillain maistu. Et aika hillain makeeta. Hillain niinku hyvä makeet, et saa bileet niinku kielen päälle, mutta tää maku on jotenkin tuttu. Mutta en osaa tässä videohan enempää niinku sanoa, mutta bileet siis tulee kielen päälle ja varmasti niinku hyvä pärinät alku. Mutta mitä mä en antaisi tällä arvosana, sellaset 4/5. Vähän erilaiset patterit mitä yleensä. Jos multa kysyttäisiin, niin suosittelen.